Eli mä oon nyt tallilla ja mä laitan tän kameran tähän kameran jalkaan, joten mä rupean nyt varmaan kuvaa vähän hevosia, kun en jaksa vielä tossa parkkiin. Ja sitä paitsi kun meillä on iltatalli, niin mä oon vähän aikaisesta ja äiti on salilla, niin mä nyt oikein viitty tehdä vielä mitään. Et mä otan parkin, kun äiti tulee vasta parin tunnin päästä, niin parki aridaan sen ja eka mä kuvaan vähän hevosia. Täällä on pikku mini siellä yskyttää. Niin. Mä teen nyt sitten videopostauksen, koska hetki onkin vähän toivottu. Ja hei vauva! Tää päivää kameralle. Sano moi! Hyvä poni, sulla on hieno riimu, rakas. Hieno pilkkukin täällä. On pilkkukin sanoo moi kameralle. On nälkäsepöjä. Tollaset sinterät. Niillä on ihana uusi riimu. Tiedä kuka semmoiselle ostanut, mutta on joku ihana. Joo, oi, mä selitän. Nyt parkkituttiin tätä kamerajalkaa. Sen mielessä se on tosi ihmeellinen. Vähän zoomata. Niin. Ihmeellinen jalka. Mä en oikein saa kaadettua tätä, käännettyä tätä kameraa, niin te nyt näette vaan ton kaulan. Älä pure sitä. Sun kieli jää vielä siihen kiinni. No niin jää kiinni. No pus. Hassu. Mä sain äsken ihanan kuvan Sparkin silmästä. Teillä Mikki on jo yksin. Mikki! Tuu kattoo! Varmaan mä jaksan. Et. Hyi. Niin, eli mä nyt varustin Sparkin ja me lähdetään ulos. Nyt. Pikkuhiljaa. Niin, ratsastuksessa nyt ei tule varmaan mitään videoa, koska mä oon yksin tallilla ja ketään joka kuvaa, niin sillä. Eli mä nyt käy vaan. Niin mä äsken ratsastin Sparkia. Se meni tosi nätisti. Mä mentiin taivutukseen ja nyt mä tästä ei näe mitään. Nyt mä hoidan tän pikkuponin. Tule! Ai! Et pure! Sä saat turpaa, jos sä puret.